Alasääski on varmaan lähtenyt jo etelään. Mun mielestä ne lenteli vielä Porttalaisilla eilen. Joo. Niitä ei tarvinnut monta askelta ottaa. heti löytyi, kun polulta astui sivuun. No ei tossa takana olekaan, mutta tossahan näitä on. Vedetääs niitä. Aika isojakin oli. Löytyykö sieltä? Ei, mä otan vaan valmiiksi pussi, jos jotain löytyy. Joo. Aika kookkaita oli näistä. Toi on vähän homees toi yksi. Muut näyttää hyvältä. Nyt on taas aika kuivan tuntusta tää maa. Ei mitenkään erityisen märkää. Onhan näitä täällä lisää. Lisää on. Mikäs? Toi on joku rousku. Ja onko se suppila? Olihan sekin, mutta se mureni sormi. Se. Ihan hyvä. Kyllä niitä on. Ei. Kyllä näitä. Onko sopivan kuivaa, niin ei tartu kaikki roska niin paljon. Helppo putsata tässä jo saman tien. Niin onhan näitä nyt. No tossakin noin. Ja tuolla. Onhan näitä nyt vaikka kuinka. Tästä se just kävelit yli. Ja näin. Ja ihan. Niin kuin mä sanoin, mä vedän kaikki muut sienet paitsi. Näin. Joko oot tatit syöneet? Ei kun mä laitoin ne pakkaseen. Paistoi vaan nesteet pois niistä. Nämä kumminkin löytyy samanlainen tahti tai enemmän tahteja. En mä oikein usko, että ne enää kovin hyviä on. Nyt on ollut jo pakkasta. Ei ne oikein pakkasten jäljiltä. Kuukunen kavereineen. Joo, niin ja tuolla oli vähän lisää. Kyllä. Ja siinä on tommonen aika iso. Se on joku punikkitatti vai mikähän tatti tuo on tuo. Ja se on. Kato, ihan hyvä. Ihan valkoista. Voi harmi. Ei yhtään matoa. No vähän tommonen pehmonen. Muutenhan toi olisi ollut varmaan ihan hyvä. Uuno. Näköjään. Mikähän tatti se on? Onko se nyt herkku? En mä viiti kyllä ottaa. Olkoon siellä on niin komeen näköinen. No tässä on. Mä tässä ainakin kävin. Tässähän mä on näitä suppiloitakin. Kyllä se nyt vainuu jo. Varmaan silmät avata, niin rupeis näkyy. Niin, se voi auttaa. Edelleen mä näen vaan kaikki muita. Täällä on kans jotain tahtoja. En mä tiedä. Niin ne rupee olemaan. Jaha, tossa oli pussin allakin oli suppiloa. Onks toi hyvä? On se. Joo. Kyllä ne on
herkullisia ovat. Olisiko tuolla? Täällä ei oo. Siitä mä ainakin kävelin yksi päivä, vähän tähän ylöspäin, tässä menee vissiin polkukin. Joku polku täällä menee. Tää nyt rupee olemaan jo sitä. Tästähän me on kävelty aikaisemmin. Ehkäpä. Jaa. Täällä on nyt joku. Tää on orakkaita. Joo. Täällä on syöty nyt joku peura. Täällä on jotain peuraluita tai jotain. Mitä? Onko tuo joku sorkka? Jalka? Joo. Onko se susi nyt ollut täällä ja syönyt? Se murisee tuossa meidän selän takaa. Nee. Joo. Taas. Oho. Onhan näitä aika reilusti täällä. Oi, tuolla on hyvät satsit. Täytyy mennä kohta sinne. Ne näyttää vielä tosi hyviltäkin, että... Voi että näitä on. Ja lisää. Nyt löytyy hyvä apaja. Kun on sen verran isoja, ei tarvi koko päivää kerätä, niin saa pussit täyteen. Tänään voisi sitten tehdä... Mitähän pitäisi tehdä? Kirjelohi medaljongeja vois leikellä sen medaljongeiksi sen kalan ja paistella pannulla ja muusia ja sienikastiketta. Se voisi olla aika hyvä. Havunneulasiakin tuolla keskellä, kun niitä on pudonnut sinne sisään. Näin. Tuo nyt näyttää vielä. Osa on... Ne kasvaa niin lähellä toisia, että näyttää, että ne homehtuu sen takia. Tämme. Oi, tossahan noin. Mä kävelin vähän ohi. Noin jo homeessa. Noin. Oi, hyvä. Ja tuolla on vielä. Joo, ihan. Ei, se on vähän huono. Ja oi. Kyllähän nyt. No, Oi iso. Kepittää sen. Läväytti suoraan munille. Siinä on siinä matkan varrellakin niitä. Mä oon muuten tästä joskus ennenkin löytänyt tästä rinteestä. Tässä helppo kerätä. Oli ja tuolla on lisää. Ei tarvi kumarrella kun tässä. Ei niin paljon. Ja onks tossa? Siinähän nyt oli taas suppiloita. No. Kyllä. Joo, on niitä löytynyt jo jonkin verran. Vähän lisää jos löytyy. Tonne